niin nyt mä teen uuden videon tästä rahoitusvastikkeiden vähennyksestä. Mä oon tehnyt jo aikaisemmin yhden, mutta mä nyt teen uuden vähän toivottavasti selkeämmän. Tämä aihe on semmoinen, että tämä niin kuin puhututtaa ihan sikana netissä ja siis siellä on kaiken maailman Matti Vanhaset sun muut kommentoimassa lehdissä aina, että asasin väliajan, kuinka väärin se on, että asuntosijoittajat saa tämmöisen veroedun tässä. Ja joo, asuntosijoittajat saa tämmöisen veroedun, mutta tämä ei ole semmoinen etu, että, tai siis tämä on niin kuin veron lykkäysetu. Eli meidän asuntosijoittajien ei tietyissä tilanteissa tarvitse maksaa niin paljon veroja nytten, mutta meidän tarvii ne maksaa sitten, kun me myydään se asunto. Ja mikä tämä tilanne on, on tosi tärkeää sulle tietää, koska tämä on rahallisesti huomattava etu, tämä lykkäysetu. Koska jos me voidaan lykätä sitä veronmaksua, niin ne rahat, mitkä tässä vuosien varrella säästyy sitä lykkäyksestä, voidaan sijoittaa johonkin muuhun, joka tekee meille rahaa. No niin. Eli kun asunnoissa on tämä hoitovastike, niin senhän saa aina automaattisesti vähentää verotuksessa. Mutta sitten usein asunnoilla on myös rahoitusvastike. Ja rahoitusvastikehan ei ole semmoinen niin kuin hoitovastike, että se kattaisi näitä asunnon kuluja tai taloyhtiön kuluja. Vaan rahoitusvastike on itse asiassa sen taloyhtiön pankilta ottaman lainan lyhennys ja korko. Eli vähän niin kuin sä itse otat pankkilainaa sun pankilta ja sitten maksat sitä lyhennystä ja korkoa takaisin. Tämä rahoitusvastike tai pääomavastike, sama asia, on siis taloyhtiön ottamaa lainaa, jota tämä osakkaat maksaa sitten kuukausittain takaisin. Ja nythän kun meillä on normaali verotusvuosi, niin mehän saadaan vähentää meidän oman pankkilainan korot, mutta ei tietenkään sitä lyhennystä, koska se menee meidän oman lainan lyhennykseen. Mutta näissä rahoitusvastikkeissa, eli taloyhtiön lainojen lyhennyksissä, onkin semmoinen juttu, että riippuen siitä, miten niitä käsitellään sen taloyhtiön kirjanpidossa, niin me voidaankin vähentää se koko summa, siis se koron lisäksi lyhennys verotuksessa. Eli jos taloyhtiö tulouttaa ne rahoitusvastikkeet, mikä tarkoittaa sitä, että kun taloyhtiöllä on kirjanpito, se kirjanpidossa on tase ja tuloslaskelma, niin jos se taloyhtiö kirjaa nämä kaikki rahoitusvastikkeet sinne tuloslaskelmaan, eli ne on vaan kulua, eli tulee sinne ja lähtee sieltä saman vuoden aikana, niin silloin kaikki me asuntosijoittajat saadaan vähentää ne kokonaisuudessaan verotuksessa. Toinen vaihtoehto on, että taloyhtiö on rahastoinen, mikä tarkoittaa, että se pistää ne sinne taseeseen tavallaan omaisuudeksi, tai niin kuin, siellä taseessa on niin kuin varat ja velat, niin se pistää ne niin kuin sinne, eikä kirjaa niitä niin kuin tuleviksi ja meneviksi kuluiksi. Niin silloin me ei saada vähentää niitä. Mutta tämän oikeastaan käydään ensin läpi, että mistä sen tietää. Ja parhaiten siis sen tietää siitä, että soittaa isännöitsijälle ja kysyy. Useimmiten nämä on kyllä nykyään nämä rahoitusvastikkeet tuloutettu, ja useimmiten ne saa kyllä vähentää. Ja se usein näkyy itse sieltä myöskin sieltä tuloslaskelmasta tai taseesta, mutta jos ei niitä osaa lukea, niin sitten kysy vaan isännöitsijältä. Ja nykyään, kun tämä homma on aika paljon pinnalla, niin välittäjätkin aika usein tietää jo vastauksen tähän kysymykseen. No, millaisissa tilanteissa, tai miksi mä sanoin, että tämä on niin kuin, lykkäysetu, on se, että jos sä nytten ostat asunnon, joka maksaa vaikka 50 000 euroa sulle, ja sitten siinä on 50 000 euroa taloyhtiölainaa. No sitten sä pidät sitä 5 vuotta, ja nämä lyhennykset on tuloutettuja, niin saat vähentää ne joka vuosi verotuksessa. Ja sanotaan vaikka, että 5 vuoden jälkeen sä oot maksanut 10 000 euroa sitä taloyhtiölainaa takaisin. Ja sitten sä myyt sen samalla 100 000 eurolla kuin millä sä ostitkin sen, eli se ei ole yhtään noussut. No, kun sä myyt, niin sä joudut maksaa normaalisti myyntivoittoveroa. Mutta tässä tilanteessa, kun sä myyt sen samalla hinnalla, kun sä oot ostanut, sä et joudu maksaa myyntiveroa siitä. Jos se olisi noussut hinnassa, niin sä joutuisit maksamaan siitä myynti, niin kuin voitto-osuudelta veroa.
Mutta nyt kun sä et ole maksanut sitä lyhennysajalta ollenkaan veroa, sitä 10 000 mitä sä oot lyhentänyt, niin siltä ajalta sen 10 000 sä joudut maksamaan, kun sä myyt sen asunnon, silti sä joudut maksamaan veroa. Mutta jos sä et ole voinut vähentää näitä rahoitusvastikkeita omassa verotuksessa, koska ne on rahastoitu sen taloyhtiön kirjanpidossa, niin sitten sä et tavallaan joudu uudestaan maksamaan niistä veroja. Et silloin kun sä myyt sen asunnon, niin sä et joudu maksamaan sitten tässä tapauksessa ollenkaan veroa. Eli ne verot tulee joka tapauksessa maksettavaksi. Se kysymys on vain, että tuleeko ne kuukausittain maksettavaksi vai tuleeko ne sitten vasta, kun sä myyt ne. Ja jos sä oot tämmönen ostaja-pidä-asuntosijoittaja, että sulla on niinku aikeena pitää se vaikka 50 vuotta, niin ethän sä niinku sitten niitä veroja hirveästi tule maksamaan. Ja nyt tähän liittyy myöskin se, mistä mulla aikaisemmin oli juttua siitä, että mä olin saanut vähentää koko lainaosuussuorituksen. Ja se onkin iso veronlykkäysetu, vielä isompi kuin nämä vastikkeet. Ja ehkä vähän termejä käydään nyt tässä ensin läpi. Eli on tämä rahoitusvastike, joka on tämä kuukausittainen lainan lyhennys. Toinen termi on lainaosuussuoritus. Eli mä voin maksaa myöskin kerralla tämän mun koko taloyhtiölainani tai osan siitä takaisin tälle taloyhtiölle, joka maksaa sen pankille. No normaalisti taloyhtiö on päättänyt, että tämmöiset isot lainaosuussuoritukset rahastoidaan eikä tulouteta, koska jos ne tuloutettaisiin, niin sitten tavallaan, jos kaikki haluaisi maksaa ne takaisin, niin sitten se taloyhtiö, se olisi niin paljon tuloa sille, koska se menee sinne tulosaskelmaan, että se niin kuin tekisi voittoa, ja taloyhtiöiden ei ole tarkoitus tehdä voittoa, koska muuten joutuisi maksaa veroa. Eli se on turvallisempaa rahastoida. Mutta joskus siellä on semmoisia eri keinoja, esimerkiksi poistoja tai muita, sen verran, että me saadaan tasapainotettua siellä kirjanpidossa se niin, että se taloyhtiö ei siitä huolimatta tee voittoa, vaikka lainaosuudet saataisiin tuloutettua. Eli myöskin niin kuin mullakin tässä keississä oli semmoinen, että maksoin 5 000 euron taloyhtiölainan takaisin ja mä saan vähentää sen kokonaisuudessaan verotuksesta, kun mä maksan sen lainan takaisin. Mutta on aika harvinaista, että taloyhtiöt nämä lainaosuussuoritukset tulouttaa. Eli kannattaa myöskin selvittää isännöitsijältä. Ja kaikki isännöitsijätkään ei välttämättä ole tämän termistön kanssa ihan tuttuja. Että jos se sanoo, että juu, rahoitusvastikkeet tuloutetaan, niin pitää inttää takaisin, että juu, mutta tarkoitan näitä lainaosuussuorituksia. Että ne yleensä rahastoidaan, mutta kannattaa päättää. Ja näistähän tehdään päätökset yhtiökokouksissa, niin kun, tai ainakin pitäisi tehdä joka vuosi uudet päätökset. Mutta joo, tässä tuli lyhykäisyydessään tämä pääomavastikkeiden tai rahoitusvastikkeiden vähennys ja miten se kohdellaan verotuksessa. Ja mä pistän tähän loppuun vielä esimerkin, niin sä näet numeroilla, että kuinka iso merkitys siinä on, saako sen rahoitusvastikkeen vähentää verotuksessa vai ei.